kattavuutta on paljon, mutta ei ihan jäsenny vielä, että miten tää lähtisi tästä niin kuin silleen jouhevasti liikkeellä. Joo. Mut materiaalia on. Tässä on niinku kohtuu hyvin näitä pelkästään kuin ravintoloita. Pelkästään kiinalaista ruokalaa jos katsoo, niin ton verran löytyy tosta niinku. Ton verran tosta löytyy, katsoppa. Niin on, joo. Ja nää on vaan niinku kiinalaisia. Joo. Että pistetäänpäs tohon vaikka japanilaiset, niin sit tulee varmaan niinku tupla tripla. Metriä olisi kuulkaa matkaa Aramaalissa. Tuossa on toi. Onko sä saanut tehtyä? Joo, mä oon Armanin edessä nyt tällä hetkellä. Armani. Let's go, let's go, let's go.